Hi babes! Ja ihana tulla, ihana, että oot eksynyt mun ensimmäiseen YouTube-videoon forever. Tää on tosi jännää ja mä ajattelin tässä samalla meikkailla. Ei tule mikään semmonen suora tutoriaali, että miten meikkaan. Mutta ajattelin, että voisin tässä meikkailla ja höpötellä teidän kanssa. Tosiaan Instagramissa mulla on ollut Telonym-linkki, mihin saa laittaa mulle kysymyksiä ja mä vastaan niihin sitten tässä samalla. Ja on ihan kivasti tullut kysymyksiä ja ihanaa, että ootte laittanut. Ja ihana päästä avaamaan vähän enemmän, että kuka on Aada. Ja mulla on siis yön ollut tämmöiset Hitless-kurssit päässä, niin älkää välittäkö siitä. Osa saattaa tietää mut TikTokista, mitä mä tein noin 3 vuotta. Mulla oli siellä noin 17 000 seuraajaa. Ja mä lopetin sen viime joulukuussa ja siirryin kokonaan Instagramiin ja just oli haaveena tää YouTuben aloittaminen ja nytten sitten vihdoin aloitin tämän. Mutta joo, let's get in! Multa kysyttiin, että koetko jääväsi jostain paitsi, kun jätit lestadiolaisuuden tai onko esimerkiksi perheessä ulkopuolinen olo? Ja tähän mulla on, no siis pohjustuksena tosiaan, mä oon vanhollislestadiolaisesta perheestä ja mä lähdin tästä herätysliikkeestä, kun mä olin 15-vuotias, eli vähän riparin jälkeen. Ja että koenko mä, että mä jäin jostain paitsi, että mulla on esimerkiksi ulkopuolinen olo mun perheessä, että jos mietitään perhe-elämää, niin en koe yhtään, että olisin jäänyt paitsi. Suurin osa mun sisaruksista ei oo enää tässä herätysliikkeessä. Ja myös ne, ketkä on, niin mä tulen niiden kanssa niin kuin todella hyvin toimeen. Että en koe kyllä sillä tavalla, että oisin jäänyt yhtään mistään paitsi. Ja mä näytän nyt ihan älyttömän oranssilta, että oikeesti trust the process, please. Sitten jos puhutaan ihan semmoisesta kaverielämästä, niin oikeastaan siinä osa mun kavereista, ketkä on vanhollislestadiolaisia, niin ei vaan oikeastaan enää niinku pyytänyt mua mihinkään. Että ei todellakaan siis kaikki, mutta osa. Ja no sit se vähän niinku ystävyys vaan loppui siihen. Mutta et ei mitään sellaista kauhean niinku dramaattista, että silleen, että oon kyllä kestänyt ihan hyvin sen, mutta ei oo ollut kyllä ulkopuolinen olo, että oon aina löytänyt sitten uusia munlaisia ystäviä elämään enemmän, että sen suhteen todella hyvä. Tuli, että tää on vähän random, mutta onko se sun nykyinen poikaystävä sen sama, kenenkaan olit tyyliin 2 vuotta sitten, ei oo pakko vastata, eikä ole tarkoitus olla töykeä. Kyllä, mun poikaystävä Manu, me ollaan seurusteltu ensin 2 vuotta, sitten me erosimme ja sitten siitä noin vähän yli 0,5 vuoden päästä palasimme uudestaan yhteen. Että joo, hän on sama poikaystävä, minkä mulla oli aiemminkin. Koetko, että sun uskonnollinen tausta vaikuttaa sun elämään? Jos joo, niin miten? Ja onko sulle tullut ylipäätänsä uskosta ennäs vastenmielinen ajatus vai onko se jotenkin osa sun elämää? Mun uskonnollinen tausta on totta kai vaikuttanut mun elämään, mun nuoruuteen, mun lapsuuteen ja totta kai mua on kasvatettu niihin arvoihin ja niiden arvojen mukaan. Mä koen, että mulla on ollut ihan hyvä lapsuus, enkä kanna siitä mitenkään erityisesti kaunaa. Ja totta kai se on ollut iso osa mun elämää ja on osaltaan myös edelleen, koska justiinsa mun vanhemmat ja osa mun perheestä, tosi paljon mun sukulaisia on edelleen niin kuin vanhollislestadiolaisia, joten totta kai se sillä tavalla niin kuin vaikuttaa siihen. Struggle is real, täällä on karva. Ja jotenkin mä ajattelen silleen, että mulle on tärkeintä se, että kuinka onnellinen ihminen on ja ihminen tekee semmoisia päätöksiä, mitkä tuo hänet onnelliseksi. Eli esimerkiksi mun vanhemmat, mun läheiset ja ystävät, ketkä on siinä uskossa ja kokee saavansa siitä voimaa ja
että se on niille niin kuin oikea juttu. Ihan sama oli mistä uskonnosta kyse vaan. Niin mun mielestä se on niin kuin hienointa, että seuraa sitä omaa tietä. Seuraa sitä omaa tietä ja niin kuin toimii sillä tavalla, mikä niin kuin palvelee omia arvoja ja omaa ajatusmaailmaa kaikista parhaiten. Eli se on mulle niin kuin tärkeintä. Että se ei ole multa pois, että joku muu uskoo tai kuuluu johonkin uskontoon tai herätysliikkeeseen. Että se ei ole koskaan vähemmän niin kuin ns. Mun onnesta tai mun elämästä. Ja samalla tavallakaan myös mun uskominen tai ei-uskominen ei pitäisi olla kenenkään muun elämästä vähemmän. I don't know, niin kuin silleen, saatteko te pointista kiinni, mutta mulla ei ole yhtään vastenmielinen ajatusmaailma mistään uskonnosta. Onko sulla ollut joku harrastus, jonka olisit aina halunnut aloittaa, mutta et ole uskaltanut? Itse asiassa on. Mä hetken mietin, että onko, mutta onhan mulla. Siis mähän pienenä mietin, että mä haluaisin... Oh my god, tätä tuli nyt aivan liikaa. Jos mä en ois tässä herätysliikkeessä, niin mä haluaisin tanssia. Mä oon jotenkin aina tykännyt tosi paljon silleen tanssia, vaikka mä en oo ikinä osannut yhtään tanssia. Se on kyllä semmonen... Ja se olisi toisaalta myös nykyään siisti kokeilla, mutta jotenkin ehkä musta on tullut liian nössö, että en mä enää uskaltais. Mutta se on semmonen, mikä olisi ollut hauska aloittaa. Tuli kysymys, että onko mulla haaveena olla äiti, niin ainakin tällä hetkellä mulla on semmonen olo, että mä joskus haluaisin olla äiti, mutta ei ole semmonen lähiajan haave, että mä nyt haaveilisin perheen perustamisesta, mutta ainakin tällä hetkellä semmonen, että kyllä varmaan joskus, kun sen aika tulee, niin kyllä. Mutta ei ole semmonen tällä hetkellä lähiaikoina oleva haave, että on enemmän kaikkia muita haaveita. Joku laittoi, että multa on tainnut mennä siis ihan ohi, mitä teet työksesi, jos saan kysyä. Mä valmistuin merkonomiksi joulukuussa ja sitten siitä, itse asiassa puoli vuotta ennen sitä mä aloitin työt henkilökohtaisena avustajana ja mä avustan neliraajahalvaantunutta. Ja edelleen siis teen sitä työtä. Eli mulla on yksi avustettava, kenen luona mä käyn. Ja mulla on vuoroja tosi vaihtelevasti viikossa. Mut joo. Millaisia arvosanoja sait YO-todistukseen? Ja tää on itse asiassa sen puolesta hauska kysymys, että mä en käynyt ylioppilastutkintoa. Eli mä en ole ylioppilas, mä olen merkonomi. Saattaa sekoittaa, että mä hankin mulle merkonomin lakin. Mutta en ole ylioppilas, olen merkonomi. Koetko, että urheilussa lipsut liian helposti suunnitelmasta, vaan laiskuuden vuoksi, vai onko se oikeasti jaksamattomuutta? Mun mielestä on tosi hyvä kysymys, koska laiskuus on aika iso ja jännä käsite. Mä oon kyllä tosi suunnitelmallinen, että jos mä niinku sovin itteni kanssa jotain tai mulla on joku suunnitelma, niin mä haluan niinku hoitaa sen silleen ns. Kunnolla loppuun. Mutta tosi usein helposti sit elämässä on silleen, että aina ajattelee, että kaikki pitää tehdä niinku ihan lasissa ja näin. Ja nykyään, kun opiskelen siis personal traineriksi, niin on tullut paljon puhetta siitä, että kuinka iso merkitys sillä on oikeasti kuunnella sitä omaa kroppaa ja oikeasti kuunnella niitä kehon viestejä, että onks mulla oikeasti nyt täysin tosi kovat voimavarat suorittaa tää treeni tai suorittaa tää treeni niin kuin tosi kovalla intensiteetillä. Eli mä tosi paljon haluan niin kuin seurata mun kehon viestejä ja sitä, että millaista oikeasti se jaksaminen on. Mutta kyllä mä niinku huomaan itsestäni myös sen, että välillä on semmonen, että no en mä tiedä viittiikö mennä ja jaksaako ja bla bla bla. Että helposti tulee vähän niinku semmonen, että vaikka ois aikaa, mutta sitten sen ajan ois silleen, että no ei jaksa. Ja mitä sä teet sen ajan, niin oisit niinku tyylin kotona puhelimella makaamassa sängyssä. Niin siinä vaiheessa mä en kyllä niinku anna itselle niinku anteeksi sitä, että se on niinku oikeasti niinku laiskuutta. Että sä et nyt niinku jaksa lähteä. Mutta tosi harvoin mä silleen ilman syytä oisin silleen, että joo, että
mä en jaksa, mä en lähde suorittamaan tätä hommaa, että kyllä se niin kuin, kyllä mulla on semmonen tahtotila siinä. Hoitaa asiat niin kuin ne on sovittu. Ja koska mä tiedän, millainen olo mulle tulee urheilusta ja mitä se tuottaa mulle, niin en mä siitä kyllä hirveän mielellään lipsu. Oliko sulle vaikea päätös irtaantua lestadiolaisuudesta vai oliko se selkeä ja helppo juttu? Mä en usko, että kellekään se on koskaan selkeä ja helppo juttu, vaikka se olisi nuoresta asti vaikka ollut se fiilis, että tää ei ole niin kuin mun juttu, niin se ei siltikään luultavasti ole helppoa, koska totta kai sun vanhemmat toivoo, että sä oisit siinä herätysliikkeessä, tai ihan sama missä ikinä uskonnossa onkaan. Että sehän on varmasti vanhemmille todella raskasta, ja se huoli ja pelko siitä omasta lapsesta, että miten se nyt pärjää, niin se ei todellakaan ole ollut mulle helppo päätös, mutta mulla jotenkin ihan alusta asti oli semmonen olo, että jos tää nyt olisi väärä päätös, niin mä voin aina niinku palata, että mä aina pääsen siihen takaisin, jos musta tuntuisi, että että tää päätös olisi ollut hätiköity, nopea, tai että ei oikeasti semmonen mietitty. Ja sen jälkeen, kun mä olen lähtenyt siitä, niin ei ole kyllä siis kertaakaan kaduttanut tai tullut semmonen, että tää oli nyt ihan hirveä virhe. Että jotenkin se vaan oli niin kuin sitten oikea päätös, mutta se ei tietenkään ollut helppoa esimerkiksi sanoa vanhemmille, muut sukulaiset sai tietää ja näin, että se ei ole koskaan ns. Helppoa. Ainakin mä luulen niin, että se ei ole koskaan kauhean helppoa. Milloin ja miten tiesit, mitä haluat tehdä isona? Mä oon tämän asian suhteen ollut todella selvä aina. Nuorempana mulla oli silleen, että mä haluaisin olla poliisi, opettaja, kaikki tällaisia niin kuin ns. Perusammatteja. Mä oon aina tykännyt niin kuin auttaa ja opettaa. Että mä koulussakin paljon aina autoin mun ystäviä kaikkien tehtävien teossa ja muuta. Että se tulee mulle silleen tosi ns. Luonnostaan. 7-luokalla mä aloin unelmoimaan personal trainerin urasta. Mä en itse asiassa tiedä, että mistä mä oon ensimmäisen kerran siitä niin kuin huomannut ja tajunnut, mutta se oli jotenkin heti semmonen, että tää olisi niin mun juttu, että mä pääsisin ohjaamaan ihmisiä, mä voisin antaa ihmisille parempaa suuntaa elämässä just urheilun suhteen ja muutenkin semmoista hyvää itsetuntoa, niin jotenkin mä olin ihan silleen, that is my thing. Ja siitä asti mä oon mennyt sitä mun unelmaa kohti. Ja nyt siis opiskelen personal trainer koulussa ja tarkoitus olisi valmistua kesäkuussa. Niin jotenkin tää on niin siistiä, että mä oon niin kuin oikeesti pysynyt tässä mun unelmassa ja lähtenyt sitä kohti, mutta mä en tiedä, se vaan tuntui oikealta. Ja mulla on jotenkin aina semmonen, että jos tää ei oiskaan mun juttu, niin mä en ikinä vähän niinku silleen luovuta. Esimerkiksi tällä hetkellä toi mun avustajan työ on tosi ihanaa ja mä tykkään siitä, mutta mä tiedän, että se on väliaikaista ja mulla on siis ihan nuoresta asti ollut semmonen, että mä haluan olla yrittäjä, että se on niinku mun juttu ja mun isä on just yrittäjä ja mä oon jotenkin ehkä siltä saanut vaikutteita semmosesta niinku vapaudesta ja muutenkin on nuorempana seurannut paljon yrittäjiä ja niiden elämää, niin jotenkin se on tuntunut silleen, että toi on niin siistiä, että toi olisi niin hauskaa, niin se on varmaan semmonen. Mutta se on jotenkin, se on monelle semmonen, että ne miettii sitä pitkään, että mitä ne haluaa olla. Mutta se oli jotenkin mulle nuoresta asti jo tosi semmonen easy. Ja jotenkin mä oon tosi iloinen ja kiitollinen siitä, että se on vähän niin kuin aina ollut mulle niin helppo juttu. Mikä sai sut aloittaa somesisällön luomisen? Oikeastaan mä mietin just jo nuorempana, että mä haluaisin tehdä somea tai olla jotenkin tosi esillä. Kun mä olin pieni, niin mulla oli sellaisia erilaisia WhatsApp-ryhmiä mun ystäville, jossa mä tein kaikkea My Day-videoita ja kaikkia maisteluvideoita. Ja mä olin ihan innoissaan mun ystäville silleen, että niin tein kaikkia videoita.
Ja mä jotenkin musta, että mä oon pienestä asti ollut tosi hyvä ja luova semmoisten tekemisessä. Ja suunnilleen, no vähän alle vuosi, kun mä olin lähtenyt lestadiolaisuudesta, niin sen jälkeen mä aloin tekemään TikTokkeja ja aika nopeasti mun TikTokit osa lähti viraaliksi ja sitten oon niin kun jatkanut sillä tiellä. Instagramia mä oon päivittänyt aika nuoresta asti kaikkia kuvia. Me käytiin mun siskon kanssa just aina kuvailemassa ja mulla oli tosi hieno fiidi jo silloin, että se oli niinku mun mielestä, mä oon aina tykännyt olla niinku kameran edessä, niin se on jotenkin tullut tosi silleen luontevasti. Siitä oli tullut tosi hyvä kysymys, mitä piirteitä pidät tärkeänä itsessäsi kumppanina? Mähän oon ihmisenä ihan älyttömän rakastava. Okei, ehkä mä rajaan nämä huulet ensin. Laitan siis concealeria vähän huuliin, niin on vähän vaaleat huulet. Mutta siis mä oon tosi semmonen rakastava ihminen. Mä rakastan tehdä sellaisia pieniä yllätyksiä aina arjessa. Mun mielestä se niin kun tekee silleen molemmille ihan sika hyvää, että on kaikki sellaisia pieniä yllätyksiä. Ja mä tykkään pistää niin kun toista etusijalle tosi monissa asioissa. Ja en mä tiedä, olla semmoinen rakastava, kunnioittava kumppani ja just niin kun jutella kaikki asiat aina lävitte. Se on mun mielestä tosi tärkeää niin kun parisuhteessa, että pystyy puhumaan ne kaikki asiat ja mä haluan myös olla sellainen ihminen, kelle voi aina purkaa kaikki semmoiset ongelmat ja huonot fiilikset ja semmoiset, että jos joku asia on loukannut, niin mun mielestä se on tosi tärkeää, että se toimii niin kuin molemmin puolin. Mikä on sun lempiluonteenpiirteet, mitä omaat ja minkälaisia välineitä käytät itses kehittämiseen? Mun mielestä mä oon älyttömän hauska. Mulla on tosi hauskoja juttui. Kaikki ihmiset aina nauraa mulle. No ei nyt kaikki, mutta mun ystävät ja mun poikaystävä nauraa mulle. Mä oon just tosi semmonen välittävä ja mä osaan olla myös itsekäs ja sillä tavalla itsekäs, että mä osaan pistää itteni etusijalle myös monissa asioissa, mitkä mulle on tärkeitä. Ja mun mielestä mä tykkään tätä luonteenpiirteestä tosi paljon, koska on tosi paljon semmosia ihmisiä, jotka vaan aina vähän niin kuin nielee sen oman arvonsa ja on silleen, että kyllä mä voin tehdä, auton kaikessa, teen kaiken sun puolesta. Niin se on ihanaa, että pystyy auttamaan muuta, mutta se on myös älyttömän hieno taito, että osaa olla terveesti itsekäs. Miten mä kehitän itteeni? Mulla on epätäydellisyyspäiväkirja. Mä laitan siihen asioita, mitkä on vituttanut tänään. Sitten mulla on esimerkiksi myös silleen, että mistä asioista mä oon kiitollinen. Just mä tosi paljon myös pohdin sitä, että miten mä puhun ihmisille, miten mä vastaan, millaista mun ensireaktiot on. Jos mä pohdin, jos mä oon toiminut jollain tietyllä tavalla, että miksi mä toimin silleen, mistä se johtuu. Psykologiterapia ja kaikki tommoset on hyviä välineitä itsensä kehittämiseen ja niihin syiden löytämiseen, että miksi toimii tietyllä tavalla, kun toimii. Ja mä tykkään, että mä oon tosi luova, avoin, semmonen reipas. Mä menen aina kaikkeen uuteen silleen tosi innoissaan ja avoimin mielin. Ja mä myös avoimin mielin tutustun erilaisiin ihmisiin ja kuuntelen, millaista lähtökohdista ne on tullut, mitä ne on saavuttanut. Mun mielestä on tosi siistiä. Nyt mä käyn pesee kädet. Nyt avataan mun hiukset. Ja tosi ihanaa, että laitoitte noita kysymyksiä. Oli hauska vastata niihin. Ja mä luulen, että mun seuraava video tulee olemaan joku semmoinen MyDay-tyyppinen, että millaista mun arki on jne. Niin, ja laittakaa myös videoideoita, jos haluatte. Ja voin myös tehdä ihan kunnon meikkitutoriaali, jos haluatte. Mä en osaa meikata, mutta jotkut on joskus sanonut, että on kiva meikki, niin sit totta kai haluan yrittää ottaa parhaansa mukaan, mutta joo, en pidä itseäni minään make-up-starana kyllä kauheasti. Miksi nää on näin väkkärällä? Laitetaan vähän Olaplexin öljyä. Sitten mä laitan tää supermilkkiä. Pari suihkausta. Sitten vaan sinne. Mut joo, kiitos kun katsoit videon ja nähdään seuraavissa videoissa. Love you!